Tervehdys täältä Suomen keskipisteestä. Mä oon asettunut ehdolle eurovaaleissa, koska mä haluan olla luomassa meille parempaa tulevaisuutta. Ja mä koen, että vakaa ja yhdenmukainen Eurooppa auttaa meitä siinä. Toki tietysti myös meidän Eurooppa-puolueen naisverkostolla on pieni vaikutus tähän päätökseen. Mulle Euroopan unioni on ollut talousliitto. Suomi on vientivetoinen maa ja meidän kilpailukyvylle on todella tärkeää, että me ollaan osana sisämarkkinoita, missä tavarat ja palvelut ja ihmiset voi liikkua vapaasti. Jos me saadaan talous pelaamaan, niin me pystytään myös huolehtimaan siitä, että meillä on täällä palvelut kunnossa. Toinen asia, mikä nyt tietysti on korostunut sitten tämän maailman geopoliittisen tilanteen myötä, niin on turvallisuus. Eli ihmisiä varmasti huolestuttaa paljonkin, että